Tervetuloa ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Minä olen Vilho ja minä puhun sinulle elokuvasta nimeltä Beastmaster. Sen on ohjannut vuonna 1982 semmonen dude nimeltä Don Coscarelli ja sinä näyttelee Mark Singer ja Tanya Roberts. Mama. Mutta nyt siellä sitten nopeimmat katsojat sitten huomaakin, että hei Vilho, miksi sinä puhut tästä elokuvasta, koska sähän puhuit Videotalk, englanninkielisellä Videotalk-kanavalla, live-lähetyksessä puhuit tästä elokuvasta, pitkätkin pätkät. Ja tein justiin 4K-arvostelun siitä sinne ja live-lähetyksessä tosiaan vedin sitä eetteriä samaan aikaan kuin puhuin. Mutta siis muistin, että sitten että mähän olen luvannut kyllä jossain mun toisessa suomenkielisessä live-lähetyksessä puhua tästä myös suomen kielellä, koska mullahan on tässä hirveä Beastmaster-kokoelma, niin minä ensin esittelen tämän Beastmaster-kokoelman ja sitten päästään puhumaan itse tästä leffasta. Ensinnäkin, mulla on tässä australialainen Blu-ray tästä filmistä. Tää on ihan hyvällä kuvalla, mutta ei todellakaan yhtä hyvin masteroitu kuin tämä Vinegar-syndrome, mihin päästään ihan kohta. Täällä on yksi levy sisällä ja tässä oli ekstrana varsin pätevä ekstra tää The Saga of Beastmaster featured 55 minuuttia. On tässä tiukkaa tietoa tässä elokuvassa elokuvan tekemisestä. Ja sitten meillä on tietysti Beastmaster. Tämä on Thorn-Emin Beastmaster. Tämä on Thorn-Emin ruotsalainen serkku sitten tämä Beastmaster. Ja miksei hän ole keksinyt mitään ruottalaista nimeä. Din himmare hömmare tai jotain semmoista. Din mäktige dar vöds en infördrollad world för lange sedan. Där mystics och magi överallt är närvandönde bam blam bli bli bli. Joo, mä en ole kyllä tunnettu hyvästä ruotsin kielen taidosta. Mutta kuitenkin, niin tässä on Beastmaster. Mutta sitten tää on tietysti se, mikä oli erittäin kuuluisa huutokauppaostos, tää suomalainen voittamaton kosto. Ja sehän meni varsin kalliiksi sitten, mutta tää on lähdössä nyt tosta eteenpäin. Ei sitä se enempää. Mutta kuitenkin, että 700 tästä meni sitten, jos sulla on tää hyllyssä. Nimenomaan tämä versio Beastmasterista, niin sinulla on kultakimpale on hyllyssäsi, että niin kun älä hän sitä hukkaa sitten kyllä. Hei, tässä muuten voittamaton kostaja lukee. Sitten tässä on ruotsiksi tämä nimi. Den obese magrade hämnaaren. Den obese grade hämnaaren. Mikähän on obese grade? Joku obese grade, niin kuin ylipainoinen kostaja. Mä heitän taas ihan paskaläppää, mutta te olette varmaan tottunut siihen. Joo, tää on erittäin sikaharvinainen, tää on VHS ja tää on itse asiassa tää uudempi suomalainen VHS. Tää on kaikki leikkaamattomia mun tietääkseni nää VHS:t kyllä. Ja tässä tulee sitten vielä Betamax. Tämä jää meitsille sitten. Tää on myös Thorn-Emin käsialaa. Ja mun mielestä itse asiassa tää mustakantinen, pienikantinen saattaa ehkä olla jopa siistimpi kansidesign kuin tämä sitten tää valkodesign, valkokantinen sitten. Mitä te olette katsojat mieltä? Kumpi miellyttää sinun silmääsi enemmän, tämä pieni vai tämä iso? Näissä taitaa olla samanlainen takakansi. Joo, taitaa olla sama takakansiteksti kummassakin ja noin. Siinä näkyy jo se. Hyvä. Tässä on voittamaton kostaja. Kaikki kolme sulassa sovussa sitten VHS-nä. Hoi, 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 hoi. Mutta koska tämä on 4K-arvostelu, niin puhutaanhan nyt tästä Vinegar-syndromin julkaisemasta 4K-levyltä. Tää tuli ihan justiin tuossa viime vuoden lopussa julkistettiin, ja tää on ensimmäinen niin sanottu Vinegar-syndrome U, eli Ultra HD-sarjan julkaisu, ja tähän kuuluu tämmönen ihan supermakee digibookki, kattokaa tätä. Tää on vähän niinku tämmönen kirjan kun avais. Täällä on sisällä tämmöstä. Joo. Sitten tää tulee tänne bukletti. Kyllä, siinä oli 80 sivua, kun mitä tässä oli. Mä luin tän. Tää oli kaksi hienoa esseetä. Oli. Ei lue sivumäärää, mutta kuitenkin. Sitten meillä on tää itse levy täällä. Tää on muuten, näytetään vielä kannen sisältö tossa. Oikein fucking sweet. Meillä on itse levy tässä. Ja tää on tietenkin kuorrutettu tämmöisellä slipcoverilla tyypilliseen Vinegar-syndrome-tyyliin. Sitten meillä on itse paha poika, eli 4K Ultra HD-levy täältä tulee sitten. Siinä se on hieno kansivariaatio tässä. Ja olikos meillä muuten käännettävä kansi? Totta hemmetissä.
meillä on käännettävä kansivariaatio tässä. Mulla oli tää valittuna, mutta sitten siellä on toisella puolella tää. Äänestähän kommentilla, kumpi on parempi, tämä, mikä oli takapuolella, vai tämä, mikä on etupuolella. Mä pidän nyt toistaiseksi tämän etupuolen, mutta jos siellä on kauheasti semmosia katsojia, jotka mielestä ehdottomasti on pistettävä toi takapuoli, niin vittu, sit vedetään takapuoleen. Takapuolta etupuoleen, joo. Jees. Meillä on tosiaan tässä kolme levyä täällä paketissa sisällä. Ensimmäisenä tietysti luonnollisesti Ultra HD-levy 4K-tarkkuudella. Ja tässä oli toi HDR10 kuvan masterointi. Ensinnäkin Original Stereo Mix, mikä on aina hyvä, että se on alkuperäinen ääniraita mukana. 5.1 surroundi, Brand New Commentary Track, eli Don Coscarellin ja tuottaja Paul Peppermanin uusi kommenttiraita. Eli mitä HDR tarkoittaa, jos sinä et ole katsonut mun Ultra HD-arvosteluita, 4K-arvosteluita, niin HDR on semmoinen tekniikka, millä parannetaan, siis vahvistetaan niin kuin värejä. Niin kuin vahvistetaan semmoisia värejä, mitä on alun perin ollut, mutta halutaan tuoda ne niin kuin mahdollisimman kirkkaaksi ne värit sitten. Että, ja myöskin niin kuin tuoda yksityiskohtia kuvan mustista kohdista esiin ja näin poispäin. Ylipäänsä niin kuin se, jokut on sanonut, että se ei näytä kuulemma luonnollista se kuva, mutta niin kuin mun mielestä se nimenomaan näyttää luonnolliselta se kuva. Ja monesti varmaan näyttää paremmalta kuin mitä tämä on niin kuin näyttänyt, tiedätkö sä, niin kuin alun perin. Totta kai siinä tarvii käyttää kuitenkin sellaista hyvää makua, että ei nyt kaikkea voi pitää nupit kaakkoon eikä sillä lailla, mutta niin kuin, ainakin tässä versiossa puhutaan kuvanlaadusta kohta. Niin oli oikein miellyttävä katsella kyllä. Tämä elokuva siis itsessään, niin jos puhutaan itse elokuvasta vähän aikaa, niin siis tässähän on, tämä on miekka ja magia elokuva, ja tämä tuli samana vuonna, itse asiassa kaksi vai kolme kuukautta Conan Barbarin jälkeen. Ja tämä ei pidä syyttää, että tämä olisi niin kuin Conan Barbari-klooni, koska se ei pidä paikkaansa. Tämä oli pitkälle jo niin kuin kuvattu tämä elokuva, ja post-tuotanto oli jo pitkällä, kun Conan Barbari tuli. Ja Don Coscarelli ainakin sanoi, että hän oli kuullut, että on tulossa tämmöinen samantyylinen elokuva, missä näyttelee Arnold Schwarzenegger, mutta oli sillä, että okei, mä tiedän, mitä siinä tapahtuu, ja Conan Barbari, sehän oli sarjakuvahahmo, ja tämäkin perustuu, tämä oli joku nuori, se on kirja, niin kuin The Beastmaster, että missä niin kuin Conan Barbari on sitten sarjakuva, että niin kuin siihen about tämä miekan magian maailma, ja niin kuin ylipäänsä niin kuin lihaksikas mies pääosissa, niin millä on varsin vähän vaatetta päällä, niin about siihen ne yhteenväisyydetkin sitten loppuu. Se ei ole kuitenkaan kopio Conan Barbarista, vaan niin tämä tuotanto alkoi siitä, että siis niin 70-luvun lopussa ja 80-luvun alussa tämmöinen peli kuin Dungeons and Dragons alkoi ottaa tosi paljon tuulta allensa, ja niin se oli semmoinen kulttuuri-ilmiö silloin USAssa varsinkin. Ja niin tätä rahastamaan tehtiin useita elokuvia, mutta kyllä varmasti viimeistään Conan Barbarin, se oli varsin suosittu elokuva, niin viimeistään se sitten niin kuin löi niin kuin viimeistään nämä miekka ja magia elokuvat sitten uuteen renesanssiin, että niitähän ei paljon 70-luvulla ollut tehty eikä 60-luvulla, että se oli vähän tämä Peplum-homma oli silloin 50-luvulta, Steve Reeves ja nämä oli, se oli silloin kova juttu, mutta se vähän niin kuin hiljeni siinä, mutta sitten 80-luvulla se nousi uuteen kukoistuksensaan, kuten myös niin kuin Mad Max sitten nämä post-holokaust post-apokalypse-filmit sitten samana vuonna, että onko tässä vuodessa 82 joku maaginen taika sitten, että se on luonut tämmöisiä vähän niin kuin vanhan ajan loppu ja uuden ajan alku. Who knows, vittu, tässä on ehkä enemmänkin asiaa, enemmänkin tämmöistä juttua tutkittavana, nyt vasta mietinkin tämmöistä, joo. Kyllä, mutta Beastmaster, Mark Singer näyttelee tämmöistä äijää, joka pikkupoikana sitten yllätys, hänen kylänsä tuhotaan sitten. Sitten se kasvaa orpona, joku semmoinen äijä ottaa sen hoteisiinsa ja sitten se huomaa, että tämä Mark Singer pystyy kommunikoimaan eläinten kanssa. Wow, mikä ehdottomasti hieno ominaisuus. Ja sitten se etsii tätä äijää, jota näyttelee Rip Torni, eli Wizard Named Max, ei Max vaan Max. Se etsii sitä ja tietää sitten lopulta, että missä se asuu ja tai missä se sen temppeli nykyään on. Ja matkalla sitten törmää kaiken näköisiin erilaisiin haasteihin ja
tässä on paljon semmoista Nightmare Fuel-kamaa kyllä. Niin kuin, siis tämä on varmasti, niin kuin, jos tämä olisi nähnyt, mä en ole nähnyt tätä ikinä niin kuin, sellainen kauhean pienenä. Mutta niin kuin, jos olisi nähnyt tämän pienen, niin varmasti semmoinen kohtaus, missä se tapaa nämä lepakkomiehet, mitkä niin kuin, ottaa sitten, niin kuin, siis ne on ihmisen kokoisia lepakkoja, ja sitten ottaa tällä niin kuin, siipiensä suojaa niin kuin uhrinsa, ja sitten sieltä alkaa vaan valua limaa, ja sinne muuttuu luurangoksi. Tämä on aika semmoista Nightmare Fuelia, ja muutenkin ne menee siellä yhdessä tyrmässä, ja sitten niitä käsiä tulee sieltä niin kuin seinien läpi. Niin kuin, siis tässä on tämmöisiä vähän aika niin kuin tämmöisiä kauhuelementtejä sisältäviä kohtauksia kyllä. Ei ihmekään, koska Don Coscarlehan tietysti paremmin ehkä tunnetaan sitten ton Fantasmin ohjaajana jo. Toi on toi Bond-tyttö, Tanya Roberts on tässä, kyllä. Näkyy yläosoittamissa varsin selvästi, kyllä. Se on ollut kyllä niin kuin, siis, semmoista justi poikain matskua, kun on tämän nähnyt pienenä sitten, että niin kuin, siinä on paitsi iskälle katsottavaa, ja niin on kyllä pojillekin katsottavaa, kun siinä on myös näitä taistelukohtauksia. Mutta niin on myös kyllä naisillekin katsottavaa. Siinä on Mark Singer vitun kavassa kunnossa, niin kuin, lihakset koko ajan hölskyvenä ja paljaina, ja niin kuin, hyvän näköinen kroppa hänelläkin, että niin kuin, se vasta, jos joku on tasa-arvoa, kyllä. Minä kannatan tätä. Rip Torn näyttelee justiin sitä Maaksia. Se on semmoinen hullu velho, joka heittelee lapsia tuleen. Kyllä, kuulit oikein, heittelee lapsia tuleen. Perkele sentään, se on ilkeä mulkku. Filmin kesto on vähän vajaa 2 tuntia. Tämä on oikein viihdyttävä pätkä kyllä, että niin kun nämä kaikki eläinjutut ja nämä tämmöiset, niin kun nykyään tämä varmasti tehtäisiin niin kun PG-13 elokuvaksi, mutta kyllä Don Coscarelli on tehnyt tästä ihan rehellisen Rated R-elokuvan sitten, että okei, ehkä mä annan elokuvalle tähden, mä annan 4 tähteä tällä elokuvalla, kyllä. Kyllä tämä on oikein viihdyttävä seikkailuelokuva ja semmoinen, että jos vähänkin kiinnostaa miekka ja magia, niin siis sun on ihan pakko nähdä tämä, siis no question about it. HDR 10 Ultra HD-levy. Meitsi katteli tämän Ultra HD:ltä, of course. Joo, helvetin rakeinen kuva. Mutta siis sille tämä on näyttänyt. Ja mä arvostan sitä yli kaiken, että pidetään se alkuperäinen luukki siinä. Filmi näyttää rakeiselle. Ja sitä ei ole lähdetty tähän mitenkään digitaalisella DNR:llä siivoamaan tai mitään. Muutama kohtaus ehkä vähän näytti liian värikkäällä. Esimerkiksi sellainen punaiset mattataulut siellä, niin kuin siellä taivaan rannassa. Ne vähän näytti epäluonnollisesti sille, että niin kuin, ehkä niin kuin mä sanon, että niin kuin, pitäisi niin kuin hyvällä mallata. Mutta niin kuin, en mä tiedä, siis mille se on alun perin näyttänyt. Että, kun sehän on semmoinen, niin kuin, se on kuitenkin analogista tekniikkaa, se on mattamaalauksia, niin mä en tiedä, mille se on alun perin näyttänyt. Ehkä se näyttää just tolla. Mutta siis kaikki nämä niin kuin livenä kuvatut kohtaukset, missä ei ole niin kuin visuaalisia efektejä, niin näyttää tosi hyvältä rakeista, mutta tarkkaa ja terävää kuvaa kyllä, ja oikein värikästä. Ja niin kuin siis sitä, että pimeistä saa selvää helposti, ja niin kuin, kirkkaista kohdasta näkyy huikein paljon yksityiskohtia. Siinä on hauska kohta, hienosti tehty se yksi, kun siellä näkyy se kylä niin kuin siellä taivaanrannassa ja savupiipussa tulee savua, niin sehän on tehty ihan niin kuin forced perspective, tiedätkö, että siis on kuvattu maisemaa, etualalla on tuotu pienoismalli, ja sitten ihan sinne jokin, niin kuin, tiedätkö, 500 metrin päähän on tehty hirveä kokko, että se näyttää ihan pieni savunoro, niin kuin näyttää sieltä, ja siis se niin kuin näyttää sieltä, että se tulee niin kuin sen niin kuin yhden pienoismallitalon savupiipusta, niin kuin vau, kuinka niin kuin innovatiivista, ja siis tämmöistä tämä elokuvan teko on ollut aikaisemmin, eikä mitään, niin kuin nykyään toi tehtäisiin totta kai tietokoneella. Totta kai sä näet tässä niin kuin varsinkin 4K-versiossa sen, että se on selvästi pienoismalli kyllä. Näin, mutta niinku just tommonen, tää viehättää mua paljon enemmän kuin esimerkiksi nämä jokut pätkät, mitä mä kattelin just tästä uudesta elokuvasta King Kong vastaan Godzilla, niin siis se näyttää just semmoselta se filmi, että ei toi kiinnosta mua. Siis mä tiedän, että tää on animaatioelokuva, tää on kaikki tehty animaatiolla. Okei, se on varmaan hyvännäköistä animaatio, mutta niinku mä nyt oon varmaan niinku, mä oon niin vitun vanha ja eläkeläinen paskahousu, vitun vanhassa kiinni pysyvä, mutta niinku siis valitettavasti tommonen elokuvan teko, niin ei se vaan niinku, ei toi vetoo muhu. Paljon enemmän mä niinku kattelen sitä pienoismallia. Mä näen, että se on pienoismallia, mutta mä tiedän, että se on oikeesti ollut. Ja nää on nähnyt oikeesti. No en mä sitäkään sano, etteikö 3D-artistit näkis vaivaa niinku niihin hommiinsa. Mutta mä tiedän, että siellä on 100 kiinalaista, ne on ollut siellä niinku, tiedätkö, tietokonehuoneessa. No niin, vito. Teissä noita Godzilla niinku näitä kynsien, animoissa niitä heijastuksia ja tällainen. No vittu se siitä. Hyvä kuvanlaatu, oikein hyvä filmi. Kuulostaa hyvältä. No ei tämä nyt mitenkään revittele tätä 5.1 ääntä,
eikä tällainen, mutta niin kuin kuulostaa hyvältä, näyttää hyvältä, kuulostaa hyvältä. Tämä on ilman muuta parempi versio varmasti kuin mikään näistä VHS-filmeistä, mitä mä tässä esittelin. Ja ennen kaikkea paljon halvempi kuin tämä versio sitten, tämä mikä tässä näkyy sitten, ellei et löydä sitä jostain tosi halvalla. Tämä on varmaan $40, saa vielä uutena jonkun aikaa. Kannattaa ehkä ostaa tämä Vinegar Syndromelta ennen kuin se myy loppuun sitten. Meidän näitä saattaa olla vaikea saada sitten, kun se myy loppuun. Tässä tämä on siis aluekoodi vapaa, luonnollisesti tämä 4K Ultra HD, ja myös Blu-ray on aluekoodi vapaa. Ja tässä on englanninkieliset tekstit. Sitä aina monesti mä unohdan mainita, mutta niin kuin siis mainitaan se nyt, että englanninkieliset tekstit löytyy, että niin kuin jos Lontoo taipuu, niin tätä ei pitäisi olla mitään ongelmaa ymmärtääkö tätä. Bestmaster, ja kyllä se on Bestmaster, voittamaton ostaja, siinä se on. Extroja, jumalauta, täällä oli Extroja, vittu, Extroja up the ass, man, yes sir, up the ass. Kaksi kommenttiraitaa siis, vai sanotaan yksi kommenttiraita. Kaksi kommenttiraitaa, koska tää on arkistokommenttiraita vielä. Samat tyypit, Don Coscarelli ja Paul Pepperman, mutta se on semmoinen vanhempi kommenttiraita. Varmaan tässä on sama kommenttiraita. Tässä on, joo, tässä lukee audiokommentaari, Don Coscarelli ja Paul Pepperman, eli mä oletan, että se on tää archival kommenttiraita. Sitten tässä oli tosi pitkä ekstra, ja siis niin kuin vähän tympiästi tässä Vinegarinkin levyllä sitten oli tää, että täällä Ultra HD-levyllä oli vain elokuva soundtrackkeineen, että sitten jos haluaa ekstroja katsella, niin pitää pistää tämä Blu-ray-levy sinne sisään sitten. Joo, niin oli pitkä ekstra tässä, oli ihan niin kuin Feature Film -pituinen ekstra, eli The Beastmaster Chronicles, brand new feature length making of documentary by Elijah Trainer. Jos te et tajunnut mitään tuosta mun mongeluksesta, niin siis ihan koko illan elokuvan pituinen uusi dokumentti, jonka on ohjannut Elijah Trainer. Se oli hienosti jaettu niin kuin sellainen 7 vai 8 osaa, että siis jokaista tuotannon aluetta pystyy semmoisen 10 minuutin segmenttinä katsoa. Siis ihan täydellinen. Siis tossa on mun mielestä ekstra minun makuuni, niin kuin noin se pitää tehdä. Toki näin. Kiitos tästä Vinegar Syndrome, koska te olette hiffannut tämän justiin, miten tehdään hyvin, hyvin soljuva dokumentti ja jaotellaan se oikein kyllä. Aika paljon tässä samaa asiaa on kuin sitten tässä toisessa vanhemmassa dokumentissa, The Saga of Beastmaster. Se oli 50 minuuttia, mutta aika paljon niissä oli samoja asioita, mutta ei se mitään. Oli hauska nähdä, että siis kaikissa oli mun mielestä niin kuin, siis samat tyypit. Tässä uudessa dokumentissa, mikä on tehty viime vuonna, niin siinä on Mark Singer ja Don Coscarelli ja myös Tania Roberts oli siinä ja muita tekijöitä. Ja samat tyypit on myös tässä aikaisemmassa dokumentissa, mikä on kaikki kuvattu sitten varmaankin joskus 2000-luvun alussa. Tai no, 2000-luvun lopussa, kenties 10-12 vuotta sitten tai jotain semmoista. Niin kyllä huomaa, että kaikki on vanhentunut tosi paljon siinä sitten jo. Mutta niin kuin oikein informatiivinen, siitä käy hyvin ilmi, että kuinka paljon Don Coscarelli näki vaivaa tämän elokuvan tekemiseen, kuinka kusessa se oli niiden tuottajien kanssa, koska tämä maksoi mitä, 4 miljoonaa, 5 miljoonaa tämä elokuva. Tämä oli itse asiassa aika kallis filmi siihen aikaan kuitenkin. Ja kevyesti paljon kalliimpi kuin mitä Don Coscarelli oli siihen mennessä yhtään tehnyt. Ja hän oli yllättynyt siitä, että hei, mitä vittua nämä tyypit, jotka on antanut rahaa tähän, niin ne oikeasti ne haluaa oikeasti seurata, mitä täällä tapahtuu. Ja Don Coscarelli jopa lukittiin pois niin kuin editointihuoneesta, kun joku rahoittaja oli saanut selville, että tämä filmi on, tästä ei tule kauhean hyvä, tästä tulee liian, niin kuin, tässä haaskataan kohtauksia tällä, että mutta siis en mä valita, niin kuin siis tämä siis lopullinen leikkaus siis ei ole Don Coscarellin oma leikkaus, ainakaan hänen omien sanansa mukaan, että se olisi ollut kuulemma paljon nopeammin leikattu, eli sanotaan 1,5 tuntia varmaan lyhyempi tai jotain, että se ensimmäinen editoija, mitä se ensin tuli tekemään heti, kun Don Coscarelli sai niin sanotusti porttikielon editointihuoneeseen, niin se alkoi niin kuin pidentämään kohtauksia, että saadaan, niin kuin, tämä voidaan niin kuin venyttää niin kuin sillain, kenties niin kuin tuottajat halusivat sen justiin sillain enemmän massiivisemmaksi sen elokuvan sitten. En tiedä, mikä se motiivi tausta, mutta siis ei mulla mitään valitusta. Että mähän olet yleensä aina se jätkä, joka ensimmäisenä valittaa jumalauta, että jos elokuva on vähänkin liian pitkä, mutta ei toi ainakaan tunnu liian pitkälle. Joo. Mutta sitä hän valitteli sitten Don Coscarelli, mutta siis sanoi kuitenkin, että niin kuin, voi olla, että tämä ei sitten olisi ehkä niin
suosittu filmi ollut, jos hän olisi saanut sen tehdä niin kuin haluaa, mutta tätä me ei voida ikinä tietää. Tässä on muitakin ekstroja sitten kyllä. Tässä on super 8-millisiä home movies shot by James Dobson with audio commentary. Täytyy myöntää, en katsellut tätä, eli siis tämmöistä kuvauspaikalla taltioitua niin kuin kotivideo, että mitä siellä tapahtui. Ja sitten oli Alternate Updated Visual Effects Version Supervised by the Director. En katsonut myöskään sitäkään. Siis tää on, kato se kolmas levy täällä. Tässä on siis kaksi Blu-rayta ja yksi 4K Ultra HD. Niin tässä on joku tämmönen, mitä on CGI-nä parannettu jotain noita efektejä. Kuulemma ei kauheasti, mutta esimerkiksi jotain mattemaalauksia on paranneltu ja niin kuin sekin se vähän kämänen efekti, kun se haukka nappaa sen yhden lapsen kantoonsa, niin se oli selvästi niin kuin piirretty silloin. Että nyt se on varmaan tässä vähän paremman näköinen, mutta vähän outo ekstra, niin kuin mä en oikein, miksi ne on niin kuin lähtenyt tekemään. Ja tosta mä olisin halunnut tietää vähän enemmän. Niin kuin siinä ei mun mielestä tässä niin kuin 90 minuutinkaan dokumentilla ei niin kuin kerrottu mitään tästä alternate VFX-versiosta mitään. Ja tämä kansikaan ei oikein mainitse sitä muuta kuin, että semmoinen on. Mutta kiinnostaisi tosi paljon tietää, että mitä siinä on, mutta en mä nyt ala leffaa uudestaan katsoa sitä. Mutta jotain, mitä mä netistä luin, niin jotain pieniä efektiviilauksia sitten. Mutta erikoinen ekstra kyllä, erikoinen ekstra vinegarille kyllä, että niin kuin tämmöistä George Lucas-versio. Pistä hei kommenttia, jos sinulla on tämä ja oot katsonut tämän alternate VFX-version sitten, että kannattaako se katsella, joo. Kyllä, aivan mahtava paketti. Siis niin kuin, jos mä jotain niin kuin siis parasta mä voisin sanoa tästä paketista, niin kuin siis tää on ehkä hienoin paketti, mitä mä oon ikinä nähnyt. Niin kuin siis. Tässä on, niin kuin, tässä on kaikki kohdallaan. Tää mahtuu hyllyyn hyvin. Tässä on informatiivinen tää bukletti, hyvin taitettu. Täällä on kaikkea kuvaa, kuvamateriaa. Paljon muuten helvetin hienoa tätä conceptual arttia. No, en mä tiedä näkyykö se kauhean hyvin. Kattokaa se mun videotalkki, se mä näyttelen siinä paremmin sitten siinä mun englanninkielisellä kanavalla näitä kuvia. Helvetin siistejä näitä tämmösiä julisten luonnoksia näitä. Niin, vihkonen, hyvä paketointi, oikein mahtavan, eeppisen näköinen paketti tämä, siis ihan kauttaaltaan. Voin suositella erittäin lämpimästi. Mä oon vähän tämmönen vinegar-syndrome-fanipoika, mutta ei sille mahda mitään, koska siis näiden julkaisut vaan on niin sika hienoja sitten. Ja en olisi kyllä ikinä uskonut, että tämmöisestäkin elokuvasta tuodaan sitten niin kuin näin mahtava, upea paketti. Siis mä voisin kuvitella tyyliin just joku, niin kuin, teikö, joku Mad Max voisi tulla tämmöisenä laitoksena. Tai Mad Max 2, tai sanotaan joku Matrix, tai joku tämmöinen uudemman polven filmi, mutta en nyt ihan äkkiä odottanut kyllä tämmöistä pakettia sitten, hei. Kiitos! Tässä oli mun Beastmaster-homma 4K:lta tällä kertaa. Pistä hei kommenttia, minkä 4K-arvostelun haluaisit seuraavaksi. Mä varmaan pistän äänestystä jossain vaiheessa sitten näistä 4K-arviosta. Mä tiedän, että mä oon tässä puolentoista kuukauden sisään vähän laiminluennut näitä 4K-hommia tossa, että nyt on parasta alkaa taas tekemään 4K-motherfucking-settiä, joo. Pistä tykkäät, jos tykkäsit, jos sinä olet 4K-miehiä, pistä tykkää ilman muuta. Ja ilman muuta, jos et ole kanavaa vielä tilannut, niin voisitko sen verran jeesata, että pistäisit kanavan tilaukseen, koska siitä on hyötyä meikäläiselle. Ihan suoraan sen takia, että mitä enemmän, niin sitä paremmin YouTuben algoritmiikka suosittelee videoita sitten muillekin. Teehän se palvelus ja paina sitä. Ja jos haluat katsoa vielä se liity-napista, siellä pystyy liittyyn kanavan tukijäseneksi, niin jos sinä haluat vielä vilkaista, niin siinä vasta jymypaukku onkin, jos siihen hommaan lähdet, mutta päätä sinä itse. Hyvää päivän jatkoa toivottaa Vilho ja katso Beastmaster tai joku muu helvetin hyvä Vilho.